Hirvee. Hampaaton läski on syömässä täällä Vintus makkarapyttypanoa. Ja tuossa minä niitä pyttypanoa uunissa käytiin. Siinä sitä on hyyryävän kuumana. Joten otetaanpa sitä klusikkaan ja annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Täällä on spuljakin ihan mukavasti. Mutta mausteitahan täällä ei ole kuin pelkästään suolia. Sen osalta on vähän silleen aavistuksen mautonta. Ihan silleen semihyvää tämä on. Ilman mitään sen ihmeempiä mausteita. Voithan tänään nyt laittaa vaikka Veiliksin helvideen kepsuttia. Vähän sen, että joo, heti alkoi lyyri kirjoittaa. Joo, ei tässä mitään hirveästi vikaa ole. Aika tällaista perus einestä. Että jos ostatte, niin muistakaa vähän tuunailla tätä, niin parempana tulee. No, minä voisin tälle arvosanaksi antaa 3,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipässä höpyä. Noi, mukavat päivät. Se on morjes.